Heinekeni on vegaania. Tänään on Suomi 100 vuotta ja mamman hermoja on koeteltu. Tää pikkuneiti, joka tässä matkustaa edessä, niin on huutanut pari tuntia putkeen ja mun piti lähteä kauppaan, koska sillä loppu vaipa. Tai siis ei, kota loppu vaipa. Ja myös maito. Tää toi syrjäkauppa, mistä me ollaan käyty pelkästään autolla aikaisemmin, niin mulla on hyvä, mä en oikeesti, mä niinku eksyin tänne tulomatkalla. Mä en tiedä, miten tänne päästään kävellen. Mä yritän niinku löytää yksi se nopeamman reitin kuin se autoreitti. Mutta kytä tästä. Tänään on tosi makeita juttuja luvassa. Eilen oli Finlandia. Kuorolla oli meille Finlandian. Ja tänään meidän Millennium Bridge valaistaan sinivalkoiseksi. Ja meillä on kekkerit suomalaisten kanssa. Can't wait. Joku taisi päättää, ettei tarvi housuja. Mä oon hymyillyt kaikille vastaantulijoille. Ja mä olen myös saanut hymyn kaikilta takaisin. Kokeilkaapa. Siis tänään on joku ihanin ihmisten päivä. Mulla tässä meidän kadullakin yksi asia, aika tossa tuut sit vauvojen kanssa, voi nukkuuks ne? Se oli niinku leikkaamassa noita tollasii hedges, pusikoita, puskaita, pensaita, mitä ne on. Ja se, mä lopetan, ettei ne herää, kun tässä tulee ääntä. Ihana, toivottavasti päivät kuin tällaisena. Mulla on vähän kiire nyt, koska tuossa kauppareissa meni sen verran kauan aikaa. Mun pitää lähteä valmistautua, pitää löytää jotain sinivalkoista päälle ja toivoo, että aina kelli nukkuu. Tää just heräs. Pesukone teki kusiset. Mä avasin ton luukun ja siitä lorahti ihan hirveesti vettä lattialle. Jes! Katsokaa, kun se on valaistu. Aurinko laskee. Sinivalkoinen Millennium Bridge. Tuolla on meidän Time Bridge. Ja se, missä eilen lauttiin meille Finlandia. Tsekatkaa, millaisilla koroilla mä tulin. Näällä on hyvä harjoitella. Tänne on tullut tosi hyvin porukkaa. Suomalaisia nurkka täynnä. Meillä on aitiopaikat. Hienot chicken skewersit. Täällä on kuulkaa tommonen paattikin tuolla sinivalkoinen. Ja nyt näkee vähän paremmin kuin pimeämpää. Sinivalkoinen silta. Kattokaa mikä ihana auringonlasku. Ja tuolla on bileet. Hirveän ihanaa. Mä en tänään uskalla ottaa lasia viiniä, koska mä muuten kaadun näillä kengillä. Salmiakki dumle. Hirveän hyvät bileet. Mä en tosiaan missään vaiheessa ehtinyt laittaa tukkaani, mutta ei se mitään. Täällä on ollut tosi hyvä meininki. Oon ottanut pari lasia viiniä ja mä luulen, että itse asiassa kohta on kotimenoaika. Mutta joku sanoi, että mä näytän suomineidolta ja mä otin sen todella isona kohteliaisuutena. What do you think? Nää alkaa pikkuhiljaa sattuu jalkaa kyllä nää hommat. Ja pikku iltahömpsyt. No niin, meitsi tuli himaamaan, ihan sairaan väsynyt. Mulla on semmonen niinku mammaklokki, minkä mukaan 6.30 joka ilta pitää olla ihan sairaan väsynyt. Mutta Jamesi jäi bilettää. Meitsi ottaa mekon pois. Mulla on vihdoin jalat vapaana. Mun pitää hirveän korkeat korkkareet näiden kanssa, tän hameen mekon kanssa, koska tää on niin hirveän pitkä. Mutta pistän mimmit sänkyyn. Elillä on nukua menoa aika kohta syömuroja ja sitten ihanaa itsenäisyyspäivää, itsenäinen Suomi, 100 vuotta, hirveän hienosti tehty. Soittakaa kotona ne Finlandiaa ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!